pikkusen hankala, eikö niin? Ai se nyt oikein tekee, kun pitää kuvata samalla. He kuvassa. Noin kuvata. Joo. Mä laitan sen tohon noin. Onko tää videolla? On se kuva koko aika. Mä leikkaan sen sitten, mutta mä laitan sen tohon noin tarkennan. Sormella voi painaa niinku. Se tarkentaa siihen. Sinne meni. Seuraavaksi otetaan toi. Siellä on. No niin, antaa olla siinä. Hyvä.